Siinä sitten oli vähän kaiken näköistä tuossa päivän toisessa startissa. Joo, startti oli mulla vähän parempi nyt tuohon toka kisaan. Saatiin se paremmin siitä, mutta sitten tulikin pikku kolari siellä, joutui väistelemään jokas kurvissa, kun siellä kolaroi nämä kärkikuskit. Ja sitten tulikin safety car ja sit sen jälkeen sai ihan hyvä restartin siitä, pystyi niinku pysyä melko samoilla sijoituksilla, vähän nousee jopa ja sitten tulikin pientä osumaa. Jäin taas siinä vähän ja sitten taas tuli safety car ja sitten niinku se rupesi sitten loppujen lopuksi tulikin kolari vikaskurvissa, kun oli sisällä jarrutukseen, niin toka vikaskurvissa niin oli sisällä jarrutukseen, niin kaveri kanssa etusiipi ja etusiipi meni auto alle. Kilpailu on välillä tämmöistä, että nyt lähdetään rakentamaan uudestaan huomista varten ja autokuntoa ja ruvetaan keskittyä siihen, että unohdetaan tämän päivän kisat täysin. Oliko tyytyväinen omaan ajoon tuossa toisessa startissa? No ajo oli ihan hyvä siihen nähdä, mitä siellä sitten tapahtui, että siellä oli niin paljon kilpailua sitten, että siinä joutui vähän vaihella sijoituksia koko ajan ajan likaisen linjalla, että auto käyttäytyi vähän eri lailla kuin viime kisassa, että se vaikutti siihen kanssa aika paljon. Tämä toinen startti osoitti, että kova on taso ja kovaa täytyy tällä kaudella mennä. No niinhän se on vähän joka sarja, että jos voittaa meinaa, niin töitä pitää tehdä paljon, että jos meinaa olla kova. Tämä on tiukka sarja, niin kuin sanoin.